Joo, se on perjantai ja pesin just äsken töissä tuossa. Tää Aato ei ole tuossa kohta talliin ja ollut kyllä vittu kylmä ilma. Ei voi muuta sanoa. Aamulla oli 29. Eilen yöllä oli 35 tiellä. Kyllä saas nuo pakkaset loppuun. Se yhtä helvettiä kyllä ulkona olla töissä tämmöisillä pakkasilla. Ja sitten nuo turvakengät kun on nyt, niin ei vittu, se on kyllä varpaat ollut punaiset niinku sijaanpillu pakkasella. Ihan niinku pikipunaiset, kohta varmaan paleltunut vittu irti koko vittu varpaat, saatana. Paleltumisvammat ollut, saatana. Lämpö sua on pakko pitää tämmöisellä kelillä. Mieluummin otan vaikka sen naalan tuosta jalasta läpi, kun semmoisessa kylmässä on. Kylmässä vetryttelillä tuolla. Tai kylmässä tuolla huiski. Tuntuu kyllä vaan varpassa niin vittumaiselta, kun se kuule kunnolla. Tiettähän se kun turvakengät, kun ne on metallia. Se kun hohkaa, kun se metalli oikein sillä jäätty, niin varpasi, niin hyvää päivää. Vähän sen mukana katsella, että mitä hommia on tuossa aina, että välillä on semmosia hommia, että niitä voi tarvita, mutta kyllä tuolla pihaa hommissa, silloin kun on noita peruspihaa, kiinteistöhuoltohommia, niin silloin pitäisi lämpösuoppata. Siellä mulla on sitten, tuossa on piliikit ja iskukokot on tuossa ja siellä on pelautusliivit. Ja tuossa mulla on tuommoinen jakkara, niin tuolla istua aina pitää sommata semmoinen reppujakkara. Ja siinä on iso laatikko tuohia ja tuolla on sitä linnunruokkaa. Ei vittu nää kun on niin pimmetä kuin Esterin pörsissä. Että vittu sen saatana. Sehän on lauantai. Tuo se osti. Juhannuskoivun löyly tuo. Haastan tosta, niin on hyvä. Tulee tulla se mukava tunne, kun sitten saa. Millä lailla me tätä saa? Tänään päivä on tuossa ollut entistä asuntoa käynyt vielä tyhjentelemässä sillä loppusi. Menepä nyt siitä eestä. Noniin. No tulla. Vitun koirat kun ne aina keskeyttä. Niin. Loppusiivosta tällä entisellä asunnolla tuli tehtyä. Väärä, että siinä ei ole mitkään kiire, että se on tammikuun loppuun asti, se on pitkä avoimia. Ajatelkeen, niin se joulukuun alussa sanottiin irti. No siinähän kuukauden irtisanomisaika, mutta joulukuussa irti, niin vielä piti tammikuun maksua. Ja silloin pidetään tammikuun avaamia. Hei, se vuokranantajahan koetti, että kun kämppä on tyhjennetty, niin voitte luovuttaa avaimet. Minä sanoin, että no siihen piti sanoa, että no eipä vittu luovuteta avaimia, jos sitä tammikuun maksetta, niin silloin ne tammikuun myös pidetty. Kyllä ne on vittu, kyllä täytyy sanoa, niin on sitä ahnetta porukkaa. Ei voi muuta sanoa, kun se raha kiiltää nää silmissä. Eikä silläkään olisi käynyt, että minä ehdotin semmoistakin, että olisi vähän niin kuin vähän maksanut pikkusen siitä, niin kuin siitä tammikuusta. Jonkun verran maksanut vuokroni. Ei sekkekään, niin mä sitä, no vittu, sitten piettää avaimet. Joo niin, ja ruunapuolta menee nyt autotavista pois. Ja samoin Pamela. Minä ruppen nyt aatotussa imuroimaan. Sua nähdä kerkiä, kun tuossa on ihan järvi lähellä. Kerkiä käydä pikku pilikit ottamassa pilikillä tuossa. No mun tuossa 4 tuntia ottaa aikaa, että emänä hain töistä ja nyt on Aato imuroitu. Uhasta tuli. Koiran karvoja aina kantattu enimmäkseen mitä sisältä. Sitten vähän semmoisella aineella kiiroteltiin tietenkin koirilaavat ja kaikki nuo. Tuolla minä tykkään, että Aato on siisti. Pitää olla siisti. Minä olen nyt tässä pohjukassa just, mistä minä puhuin silloin. En nyt lähtenyt sinne järvelle. Minä lähden huomenna aamulla. Tehdään semmonen homma, niin
Näkö tää aamusta lähtee aikasi aamusyönille. Ja nyt on tässä pohjukkaan, tulin tähän. Mihinkä tämä tullu on, tämä tosiaan tämä virta. Kappena, se kappena juttuna, niin tota... Tässä on tota... Semmonen 7 metriä on syvä. Tässä on reippaasti syvä. Pitää vielä pari tuohon tähän reikä ja... Koetella tässä vielä, että tulisi, että se tuskin se ennen tähän aika hirveetä antaa, mutta... Parempi varmasti aamusta suopakalloa, jos aikko. Mutta pitää tässä nyt koetella ja... Aamulla mennään sitten sinne. Tuohon järvelle, mikä on tuossa lähellä. Tuli vielä tänne lammelle. Vai mikä vittu, onkohan tämä lampi? Kyllä tämä järvi täytyy olla. Näin mennään, tuolla on ranta. Ranta? Minä olen tässä keskellä nyt, ihan keskellä. Tuolla mennään kanssa. Nuo rantoa näkyy tuolta. Tuonne jatkuu. En tiedä tuonne miten pitkälle tuonne jatkuu. Mutta niin tässä keskellä, niin... Tässä on 1,5 metriä vaan vettä. Tai metri. Tuolla taempa kun koettelin, niin metri. Ei 1,5 metriä niin on vettä. Ja pikkusen kun nosti pilikkiä, niin tuli ylös heti. Niin, tota... Tiedätkö tässä näin matalalta? Minä en nyt oikein tiedä, miten tässä näin matalalta. Minnekä helvettiin tuonne pitää, että täältä löytyy syvempää. No voipa niitä kaloja sun hamata, ehkä sillä nyt on väliä, mutta jännä homma, että nuun matalata. Ja minä tulen aamulla, nyt on semmonen aika, että etelä varmasti syö. Otan 8 aikoihin, 7-8 aikoihin. Tulee tänne kallolle. Raktoriko sitä vittu tuu? Niin tullut.